1, 2, 3. Tässä on myrkkypussit, mitä laitetaan naisen sisälle. Tämä pitäisi olla kiellettyä, mutta se ei ole. Nämä ehti olla mulla alle 2 vuotta, kun mä rupesin huomaamaan oireita. Mä en edes tiennyt, että nämä tällaiset karheapintaiset. Okei, no mä oon tehnyt virheen, me eletään, me tehdään virheitä, me opitaan virheistä. Sä saat tehdä virheitä, kunnes ne on sellaiset, että sä voit korjata niitä ja se ei ole mikään sellainen pysyvä, että sä et enää pysty tekemään asialle mitään. Eli me eletään, me opitaan, se on ihan ok, koska tässä maailmassa on ihmisiä, jotka yrittää huijata, jotka yrittää vaan myydä asioita. Siitä hetkestä, kun nämä pallot lähti mun kehosta, mun iho parani saman tien. Se parani, se ei vielä parantunut, mutta se parani. Parin päivän päästä mun näkö parani, lähinäkö. Mä edelleen käytän laseja, kun mä katson lähelle, mutta se on paljon parempi, mikä on ihan uskomatonta. Eka kertaa 1,5 vuoteen mun iho alkoi mennä sileeksi, pehmeäksi. Mun leuka on ollut ihan muhkurainen, mulla on ollut kaiken näköisiä ihottomia naamassa. Ja vaikka missä naamassa, ja ainoastaan naamassa, se kutisi ihan hirveästi ja se punotti ja siis siellä on ollut kaiken näköistä. Ja mulla ei ikinä ollut mitään iho-ongelmia. Ja mä en tiennyt, että mun näkö huononi ja sumeni näiden takia. Mä ajattelin, okei, että tiedätkö, mun näkö menee huonommaksi, ihan normaali juttu, mutta se ei ollut. Ja mä yllätyin ja mä oon kuullut tästä, että näkö paranee, lähtee sellainen, tiedätkö, sumeisuus pois. Mä ajattelin, okei, no ehkä jollekin. Mutta mä en olisi ikinä uskonut, että oikeasti näin tulee tapahtumaan. Nämä sisältää kemikaaleja ja raskasmetalleja. Ja valmistajien sivuilla sä löydät 73 sivuisen raportin, missä ne kertoo kaikkea shaisee, mitä voi sulle tapahtua, jos sä laitat nämä. Kukaan ei lue sitä. Jotkut ei tiedä, että sellainen on olemassa. Jos sä katsot mun edellisen videon, niin siellä on mitä raskasmetalleja näissä on ja mitä ne voi aiheuttaa. Ja ne kaikki lukee siellä. Ne lukee. Ihmiset ei lue, koska ihmiset ei tiedä, mitä ne ei tiedä. Todella, todella surullista. Ja nyt kun mä katson näitä, mä en voi uskoa, että mä oon laittanut jotain sisälle. Se oli tosi nopea päätös. Niin mä oon oppinut kantapään kautta. Mä oon paljon viisaampi nyt. Nää on opettanut mulle todella paljon. Mä toivon, että joku muukin herää ihan pelkästään mun videoiden kautta ja tajuu, että näitä ei kannata laittaa sisälle. Ei missään nimessä. Ja tähän kuuluu myöskin kaikki botoxit ja kaikki, tiedätkö, silikonitäytteet, mitä ikinä, mihin naamaan laitetaan tai mitään ylimääräistä, mitä sun kehossa on, niin sä ei tykkää siitä. Sä haluu niistä eroon. Ja sit se yrittää kertoa sulle niistä kaikilla oireilla, immuunisairauksilla ja vaikka millä. Me ollaan kaikki ne erilaisia ja YouTube on täynnä naisia, jotka oikeasti puhuu näistä ja niillä on ihan jäätävän isot oireet. Sitten kun mä rupesin tutkimaan enemmän, mitä kaikkea paskaa nämä sisältää, niin mä tajusin, että mä haluan nämä pois. Ihan sama, onks mun oireet siitä näistä vai ei, mä haluan ne pois, koska ne on myrkylliset keholle. Ja tää on ihan uskomatonta, että nämä on jotenkin approved, FDA approved. No, mun mielestä ne ei saisi olla.